Täydellinen kuntonyrkkeilijä. Enää ei pidetä koppia, vaan nyt otetaan hanskoihin. Moikka kaikille! Ollaan Ringside Gymillä Leppävaarassa. On yksi omistaja tässä salilla ja vetelen täällä kuntonyrkkeilyä ja kilpanyrkkeilyä. Tänään vedetään pikkuinen niin sanotaanko amini alkujumppa. Että ihan tuonne perinteinen nyrkkeilyiden alkujumppa, että juostaan ja lämmitellään 5 minuuttia. Sekin otetaan vähän paikalla lämpöä, vähän avataan lihaksia ja lämmitellään, valmistellaan itseämme nyrkkeilyharjoitusta varten. Eli lähdetään vähän juokseen tai se lämmittelee vähän paikkoja tulevaa harjoitusta. Vähän ravistellaan eka juostaan kevyttä lämmittelyjuoksua. Yleensä aletaan ottaa vähän kantapäistä tänne takapuolelle. Kevyesti heitellään tuonne takapuolelle, lämmitellään vähän jalkoja, otetaan pieni hiki päälle. Sitten lähdetään vähän nostelemaan polvia. Ja vähän ravistellaan. Sitten otetaan vähän ristiin tuolta takaa. Ja lähdetään pyörittää oikeeta kättä, lämmitellään tuolla olkapää ja käsivarsi. Ja sit vaihtaa kättä. Ja vähän taaksepäin. Ja vähän ravistellaan. Ja otetaan tuosta kyynärät taipeen. Lämmitellään nää kyynärät. Lämpiis kun aletaan lyömään, niin ei tuu mitään venähdyksiä eikä revähtymiä tonne kyynärtaipeen. Ja vähän vaihdellaan. Ja vielä otetaan vähän käsiä eri suuntaan. Tää on yllättävän vaikea se ennen pyöritely eri suuntaan. Ja vaihdellaan. Ja sitten otetaan vähän lämmitteleviä keskivartaloa lantiohyppelyä. Ja perusharpeus. Ja sitten vielä vähän keskivartaloa tuolta. Otetaan vähän kättä kainaloa ja toinen käsi reittä pitkin alas. Ja puolesta toista. Ja vähän sivuttaen vielä taksataan. Ja toinen puoli. Ja vielä vähän sivuttaen tuolla kädet mukaan. Olkapäät venyy kevyesti. Ja sit vähän käydään vielä. Ihan kylkikierto. Otetaan risti, oikea olkapää ja vasen ja risti. Sitten otetaan vähän lajiomaisesti ikään kuin lyötäis vasen jalka ja oikea olkapää. Ja risti. Otetaan kevyt potku ja lyödään tonne jalkapöytään ristikädellä. Hep. Ja hep. Ja hep. Silloin kun tehdään lajiomaisesti, yritetään tehdä se mahdollisimman hyvin. Tässäkin liikkeessä mä lyön tonne ristikädellä ja pidän toisen käden hyvin tuolla ylhäällä. Yleensä kun mä opetan aloittelijoille, niin niille tulee tämmösiä suorituksia. Toinen käsi lentää tonne ja unohdetaan se lajiomaisuus. Eli pitää jokainen lämmittelyliike, mikä tehdään lajiomaisesti, pitää olla myös tekniikka ja perusasiat mielessä. Eli potku ja toinen käsi pysyy poskella. Ja risti. Ja tuo. Pieni venytys. Täältä postetaan takakädellä. Ja lähdetään 3 suoralla askeltaa eteenpäin. 1, 2, 3. Toiselta puolelta. 1, 2, 3. Ja taas lajiomainen. Lyönnit, hyvä tekniikka.
Ja oikea aukko sit lyönnit. Puolta 1, 2, 3. Toinen puoli. Kosketus 1, 2, 3. Kosketus 1, 2, 3. Ja hyvä. Sitten otetaan vähän paikaltaan perus venyttely. Tää lähdetään lantiopyörittää pääpaikalla lantiopyöriä. Ja vaihdellaan suuntaa oman tahdin mukaan. Ja pyöritetään yläkroppaa. Pientää yläkropalla. Ja suunnanvaihto. Ja vielä kerran vaihto. Otetaan kädet ylös ja venytetään puolet toiselle keskivartalolle. Keskivartalo on tärkeä venyttää hyvin. Se valmistaa hyvin lämpimäksi, että lyönnit lähtee hyvin eikä tule mitään rävähtymisiä. Kun nyrkkeilystä tulee paljon vartalokiertoa. Lähdetään vähän kiertämään. Ja suunnanvaihto. Ja hyvä. Ja vielä 1, 2, 3. Ja toinen puoli. Nyt alkaa olla pieni lämpö päällä. Otetaan vielä 2-3 minuuttia vähän terävämpää voimistelua kautta alkuvenyttelyä. Lähdetään tekemään luisteluliikettä. Toinen käsi lentää ja toinen koskettaa. Ja vähän voiteen voi lisätä. Ja otetaan venytys 1, 2 syvälle taakse ja eteen. Ja nyt alkaa olla hyvä lämpö. Sitten sen jälkeen voi vähän venytellä vielä, jos tuntuu siltä. Mutta ennen nyrkkeilyharjoitusta ei kannata tehdä hirveän pitkiä venytyksiä. Ettei häviä se elastisuus. Ei tule liian raukea olo. Nyrkkeilijä pitää olla sopivasti jäykkä. Että iskut lähtee hyvin. Ei saa olla liian venytelty olo. Voi vähän noita jalkoja vielä venytellä ja vähän pohkeita. Nyt ollaan valmiina aloittaa sitten lajiharjoitus. Ja mun puolesta mulla on ainakin hyvä hiki, niin kuin näkyy. Että alkaa olla aika lämmin. Tästä ottaa pari erää varjonnyrkkeilystä, on hyvä aloittaa lajiharjoitus. Eli liikutaan, käydään lyömässä, vähän liikutaan pois. Ja väistellään, pää ei ikinä pysähdy paikoille. Silloin kun ei lyödä, niin silloin pään pitää liikkua. Väistellään niitä kaverin lyöntejä alta pois, hep. Käydään lyömässä, liikutaan vähän pois. Kevyttä liikkumista, kuitellaan koko ajan, että vastustaa osia edes. Puolustetaan, lyödään vastaan. Ja välillä lähdetään itse hyökkäämään eteenpäin. Nyt alkaa olla lämpö päällä. Nyt ollaan valmis siirtymään otteluharjoitukseen. Nyrkkeilyssä varsinkin kilpailukaudella riittää tommonen ihan perusliaskuntaharjoittelu. Mä ite suosin paljon punneruksia, vatsalihaksia ja selkälihaksia ihan omalla kropalle. Ehkä jotain leuvoilta dippi on hyvä käyttää siinä apuna, mutta ei tarvitse hirveästi paljon rautoja kanssa pelata varsinkaan lähellä ottelua. Mä näytän ihan muutaman perusliikkeen, mitä mä ite tykkään tehdä ihan päivittäin, että harjoituksen jälkeen ja aamuharjoituksen jälkeen. Ihan peruspunneruksia. Suht kapealla otteella rystysillä, että vahvistetaan samalla omia rystysiä. Tästä semmosia sopivia sarjoja. Ihan tonne alas, kädet ylös ja alas. Ihan rystysillä tälleen, ihan perusliike. Tykkään tehdä vähän kapealla välillä. Eli laittaa kädet tälleen tämmöseen kolmioon tähän kapeelle ja lähtee tästä menemään alas ja ottaa hyvin tänne olkapäihin ja ojentaihin. Ja sit vaihtoehtoisesti jos haluaa, niin voi ottaa vähän leveämmällä. Mikä taas ei hirveästi ota tonne käsi etenemään, tonne rintalihaksi.
Ja hyvä. Eli näin tuotaan sun parista kappaletta eri lailla, että kapealla, normaalisti rystyisillä. Aina vähän erilaisia. Ja sitten seuraavaksi otetaan vähän erilaisia vatsoja. Tästä voi tehdä yksin tai pareittain, niin mä näytän muutama liikkeen mitä mä teen yksin. Eli ihan peruslinkkari. Täältä kädet suorana takana ja pudotetaan tonne jalkoihin. Tosta ja lasketaan rauhoittavasti. Sitten voi tehdä myös ristiin. Eli vuorokäsi vuorojalka. Sitten nää on ihan hyvin nämä vatsarutistukset. Laittaa kyrpää tänne lattialle. Sitten lähtee nostamaan. Pitää vähän rutistaa jalat. Ihan hyviä. Tarpeeksi kun tekee, niin alkaa mukavasti polttaa täällä. Nyt voi tehdä myös ristiin. Eli vasen olkapää ja oikea polvi. Ja toisen puolen. Ja tuolta. Eli vatsalihaksia on suht helppo vahvistaa yksin, vaikka ihan telkkaria katsoessa. Pelkkä pitäminenkin, jalat suoraan menee tähän kyynärnojaan, jalat 10 senttiä lattiasta ilmaan. Ja sen kun pitää. Pitäminen on aina helppoa, että se alkaa jossain vaiheessa vähän tuntua täältä. Et 3 minuutin eri me tehdään yleensä näitä. Tehdään vähän erilaisia liikkeitä, nostellaan tuolta, kierretään, pidetään tuolta ja toiselta puolelta tuolta ja pidetään. Pudotetaan vähän sammakkoa tuolta, pidetään uudestaan ja pidetään. Ja toiselta puolelta avataan, pidetään, avataan, pidetään. Ja sit voi vaan pitää. Pitäminen on aina helppo. Ei tarvitse mitään liikkuvia juttuja. Pidetään vaan, se ottaa hyvin. Ja mulla on tuntuu nyt jo niin hyvältä, että pakko jättää seuraavaa kertaa. Ja selkälihakset. Mennään mahalle ja kertialat suoraan. Näitä voi lähteä tekemään täältä ihan perusnostoja täältä. Ristikäsi, ristijalka. Tuolta. Ja tuolta. Ja nostetaan ja lasketaan kevyesti alas. Ja risti. Ja risti. Ja tuolta. Simppeli liike. Aika niin helppo liike, ettei rasita hirveästi. Toistomäärät pitäisi liikkuu 40 molemmin puolin. Jopa vähän enemmänkin. Ihan rauhallisia tahtia. Rauhallisia nostoja. Sitten voi nostaa molemmat kädet ja jalat yhtä aikaa. Ihan perusliikkeet. Sitten voi ottaa myös, kaveri pitää tuolta kiinni, laittaa kädet tonne ja nostaa tän. Tuolta. Siinä oli vatsat, punnerukset ja selät. Sitten voi jalkalihaksia vahvistaa ihan oman maun mukaan. Okei. Tämän kaltaisella treenillä, mitä me vedettiin äsken, on aika paljonkin hyötyä. Ensinnäkin pysyy toi hapeutto pysyy kunnossa, kun otetaan vähän kevyttä juoksua tuossa ja pidetään noin hengityselimet hyvin tuossa liikkeessä. Sitten ennen kaikkea lihakset pysyy lämpiminä, kun lämmitellään hyvin. Saadaan vähän toinen kiertoja keskivartaloa ja vähän pientä venytystä yläkroppaa ja keskivartaloa ja alakroppaa. Eli saa semmosen pienen hyvän hien siinä alkuun, niin siinä on aika paljonkin hyötyä. Ja varsinkin tuo loppu mitä tehtiin vähän lihaskuntoon, niin jos joka päivä jaksaisi tehdä noin, niin ihan varmasti olisi hyötyä ja varmaan alkaisi häviä vähän rasvaa tuolta käsistä ja vatsan ympäriltä. Että suosittelen, että se on vähän vaikea ottaa itsensä niskasta kiinni, mutta hyvin kun on vaikka katselee telkkariin, niin siinä ennen hyvää sarjaa tai jotain viihdeohjelmaa, niin siinä kyllä kerkee 200 vatsaa, 200 selkeää ja 200 punnerusta. Ja tsemppii kaikille treeneihin, tulkaa pois sieltä kotisohvalta, tulkaa Ringside Gymille treenaa. Täällä jumpataan kovaa, opetellaan nyrkkeilyä ja vedetään muutenkin kovaa. Ringside Gym, Leppävaara.